antropologinen lahjakeskustelu lähtee yleensä liikkeelle Marsin Maussin lahjateoksesta, jossa kysytään, että mikä lahjassa on sellaista, että se velvoittaa antamaan vastalahjan. Ja tällöin ikään kuin kysytään, että mitä se lahja tekee kahden ihmisen välillä. Lahja velvoittaa antamaan vastalahjan, jotta saadaan ikään kuin neutraloitua kahden ihmisen välille syntyvä eriarvoinen suhde. Eli erässä mielessä lahja, johon ei anneta vastalahjaa, luo hierarkian, jossa antaja on vastaanottajan yläpuolella ja vastaanottaja haluaa antaa vastalahjan, jotta välttäisi tällaisen tilanteen. Wilbon, just what I wanted most of all, a full-length mink. Oh, I'm glad you like it, dear. Lahjan vaihtoa, antoa ollaan tutkittu esimerkiksi Tyynellämerellä hyvin laajalti. Ja sieltä löytyy esimerkkejä esimerkiksi, puhutaan vihamielisestä lahjanannosta, jossa pyritään antamaan enemmän kuin saadaan takaisin, antamaan mahdollisimman paljon, jotta lyötäisiin ikään kuin vastaanottaja lyttyyn. Tällaisen lahjan antamisen tarkoitus on silloin hyvin erilainen kuin meillä. Sen pyrkimyksenä on nöyryyttää vastustajaa mahdollisimman täydellisesti niin, että vastustaja ei kykene antamaan yhtä paljon takaisin. Toisaalta löytyy myös esimerkkejä sellaisesta lahjan annosta, jossa pyritään luomaan täydellinen tasa-arvo osapuolten välille. Tällöin annetaan täysin samanlaisia lahjoja, vaihdetaan identtisiä esineitä. Fidžisaarilla, jossa olen siis tehnyt väitöskirjakenttätyön, niin siellä ei ikään kuin yleistä lahjaa tunneta. Siellä on lahjoja, joita annetaan jostain syystä. Eli on olemassa häälahjoja, hautajaislahjoja, on olemassa anteeksipyyntölahjoja ja on olemassa erinäköisiin elämänkaaren tapahtumiin liittyviä lahjoja. Ja niillä on olemassa aika vakiintuneet asiat, joita silloin kuuluu antaa. Ja vakiintuneet asiat, joita kuuluu antaa vastalahjoina tietenkin. Mutta ainoa yleistermi, joka niillä on lahjalle, on loloma, joka tarkoittaa ihmisten välistä rakkautta, myötätuntoa ja ehkä myöskin kun jonkin sortista sääliä. Totta kai mä oon kasvanut aina ajattelemaan, että lahja on tota individualistinen jonkinlainen hyvän tahdon, mutta myös antajansa persoonallisuuden ilmentymä tai jotakin tämän tyyppistä, mutta järjestelmässä, jossa jokaisen tilaisuuteen on olemassa standardilahja, ja ne on melkein aina samoja. Ne on mattoja, ne on ruokaa tai ne on kerosiinia tai jotain muuta, siitä jää puuttumaan kamala määrä sellaista stressiä, joka meillä on olemassa. Se, että on täysin hyväksyttävää, että on olemassa nämä kolme eri varianttia, joita tässä tilaisuudessa annetaan lahjaksi, ja kyse on lähinnä siitä, kuinka paljon sitä minä annan, niin se tekee jotenkin siitä koko lahjan antamisesta kauhean paljon helpompaa. Ja edelleen myöskin niin kuin niitä samoja esineitä voi, jos ei niille tule käyttöön ennen kuin tapahtuu seuraava suuri lahjanvaihtotilaisuus, niin ne samat lahjat voi antaa siellä eteenpäin. Jos matot on edelleen käyttämättömänä rullalla, niin sen kun vaan pistä matot eteenpäin seuraavaan lahjaan. Ja se ikään kuin ihmiset ovat onnellisia siitä, että niitä muistetaan. Ei se ole ikään kuin, se ei vähennä sen lahjan arvoa millään tavalla. Tässäkin nyt kun joulun alla ihmiset miettii sitä, että millaisia lahjoja sitä nyt pitäisi ostaa jälkikasvulle tai sukulaisille tai ystäville, ja sitten siellä kuitenkin luokitellaan jotkut tietyt lahjat sellaisiksi huonoiksi lahjaksi. Esimerkiksi raha on yleensä sellaisia, että se katsotaan sellaisiksi, että siihen ei lahjan antaja sitoudu samalla tavalla kuin sitten johonkin omin käsin tehtyyn ryijyyn tai tällaiseen maalaukseen tai muuhun. Että se on sellaista enemmän emotionaalista tunnearvoa sisältävä lahja, tämä jälkimmäinen. Mun mielestä tämä on jotenkin vähän mustavalkoinen ajattelutapa sinällään, että jos katsoo tälleen vähän antropologisesta suuntauksesta, niin lahjananto on aina tällainen symbolinen prosessi, että se ei sinällään ole sitoutunut siihen lahjaan itsessään tai siihen materiaan, mitä luovutetaan, vaan siihen luovutetaan periaatteessa tällaista symbolista arvoa tai sitä, että lahjanantaja sitoutuu symbolisella tasolla siihen henkilöön, jolle hän luovuttaa lahjan. Ja sinällään, jos tästä näkökulmasta katsotaan, niin mun mielestä se lahjan ulkoinen muoto ei ole millään tavalla merkittävä, vaan että periaatteessa mikä tahansa
lahja on aina hyvä lahja. With all the big new shopping centers opening everywhere, Santa has to use his new rocket to get around. Joulusesonkihan on kaikkein tärkein sesonki vähittäiskaupalle. Meillä on aloja, joilla kauppa ja myynti yli tuplaantuu joulun aikana, joulukuun aikana, niin kuin kultasepän liikkeet, kirjakaupat, kukkamyynnille se on erittäin tärkeää, elektroniikka, lelut, myöskin vaatemyynti, kosmetiikka, nämä on kaikki tällaisia erittäin tärkeitä. Monet vähittäiskaupan alat tekee suuren osan koko myynnistään sen joulun aikana. Eli kyllä tämä niinku tärkeä on. Tämä on tärkeä työllisyydelle, koska kauppa työllistää paljon. Kauppa on suurin yksittäinen työllistävä toimiala taloudessa, eli tällä on merkitystä. Pörssikursseja tällä ei Suomessa vielä heilutella, mutta toisaalta onnistunut tai epäonnistunut joulukauppa indikoi tulevaa. Eli siitä sitten vähän nähdään, että mihin päin maailma on Suomessa, Suomen näkövinkkelistä sitten esimerkiksi keväällä menossa. All over the nation, eager shoppers parade before store windows, packed with bright and shining presents for all the family, especially the youngsters. And it's a big problem to make a selection without breaking Santa. Joulukulutuksessa on kaksi tällaista tärkeää ryhmää. On lapsiperheet ja sitten on työssä käyvät pariskunnat. Ja varsinkin lapsiperheiden kohdalla nyt näkyy, että on epävarmuutta. Ei ole vielä sellaista, että haluttaisiin kauheasti säästää. Mutta pikkusen mietitään, että mitä tehdään ja mitä tulee. Eli tässäkään mielessä joulukauppa ei vielä ole päässyt vauhtiin. Yleensäkin se pääsee vauhtiin vasta ihan just ennen joulua. Eli oikeastaan se joulua edeltävä viikonloppu on semmoinen joulukaupan superviikonloppu. Ja niin se tulee nytkin olemaan. Ja yleensä myöskin käy niin, että totta kai kauppa kiihtyy sitten joulun lähestyessä. Mutta tänä vuonna se voi olla entistä enemmän sillä tavalla, että ihmiset sitten pääsee pois siitä epävarmuudestaan, tietää mitä haluaa tehdä ja sitten mennään viime hetkellä kauppaan. No, joulun kannalta tietysti harmillista on, että ihmiset usein haluaa jotenkin antaa lahjoina nimenomaan tämmöistä materiaalista tavaroita, paljon luonnonvaroja kuluttavia tavaroita ja asioita ihmisille, ja se tietysti ei ole kauhean hyvä. Mun mielestä toi professori Tim Jackson sanoi aikanaan aika hyvin, että me ollaan ajauduttu tilanteeseen, jossa me käytetään rahaa, jota meillä ei ole, ostaaksemme tavaroita, jota me emme tarvitse, tehdäksemme vaikutuksen ihmisiin, joista me emme välitä. Ja tämän seurauksena meillä on tietysti käsissä aika vakava ympäristökriisi. No, lahjaa voi ajatella, kun miettii niitä ympäristönäkökulmia, niin ehkä kolmesta lähtökohdasta. Voi olla lahja, joka kuormittaa ympäristöä paljon. Voi olla lahja, joka on ympäristön näkökulmasta neutraali. Ja sitten voi olla kolmanneksi lahja, joka on itse asiassa ympäristön kannalta erittäin hyvä ja myönteinen. Ja tyypillisesti tämmöiset paljon luonnonvaroja kuluttavat ympäristölle haitalliset lahjat on esimerkiksi jotain harvinaisia metalleja, esimerkiksi nyt sitten vaikka kulta- tai timanttikoruja tai viihdeelektroniikkaa tai jotain muuta vastaavaa, jotka kuluttaa paljon luonnonvaroja. Sitten ehkä tämmöiset neutraalimmat lahjat on tyypilliset, vaikkapa että lahjoittaa jonkunlaisia palveluksia tai ylipäätään semmoisia lahjoja, jotka ei suoraan tuu sitä luonnonvarojen kulutusta. Mutta parhaimpia lahjoja mun mielestä on semmoiset, jotka on ympäristön kannalta myönteisiä. Voi vaikkapa suoraan lahjoittaa rahaa tai jotain muuta hyville järjestöille. Voi hankkia esimerkiksi metsää tai puuta tai voi hankkia vaikka päästöoikeuksia kaverille tai luvata ystävälle jotain tekevänsä ympäristön puolesta, jos tietää, että se ystävä arvostaa näitä ympäristönäkökulmia. Eettisessä tai aineettomassa lahjassa niin yhdistyy tietysti se tämmöisen lähimmäisen ilahduttamisen asia. Ja sitten samalla myös tehdään hyvää. Eli silloin kun se lahjan antaja ilahduttaa sekä tätä lahjan saajaa, niin hän myös samalla auttaa toista heikommassa asemassa olevaa henkilöä. Eli siinä yhdistyy tämä. No sitten siinä on tietysti tämmöinen ekologinen piirre, että mä luulen, että me täällä etenkin Suomessa eletään tämmöisen kulutusjuhlan
keskellä monilla meistä on paljon, paljon krääsää kotona ja ei lahjan tarvitse olla välttämättä se muovituote tai joku elektroniikkatuote, joka on kuluttanut paljon ympäristöä. Solidaarisuuslahjat, niin ne on aineettomia lahjoja. Me toimitaan Nicaraguassa, Ugandassa ja Somalimaassa. Ja nämä meidän aineettomat lahjat kohdistun näihin kolmeen hankemaahan. Esimerkiksi Nicaraguassa niin voidaan istuttaa taimia ja kastella sitä 10 eurolla. Sitten Somalimaassa meillä on nuorten ammattikoulutus, tämmöinen hanke, mitä me tuemme. Ja siellä 166 eurolla pystyy kouluttamaan naiselle tai miehelle yrittäjyysammatin. Tähän kuluttamiseen jopa niin kuin paineeseen liittyy myös se, että niin kuin ajatellaan, että esimerkiksi joulun aikana pitäisi hirveästi saada ja antaa lahjoja. Ja tietysti kaikilla perheillä ei saa mahdollisuuksia siihen. Ja etenkin nyt kun elämme taloudellisesti aika koviakin aikoja, niin tämmöisen kulutusjuhlankin voi pysäyttää, että ei aina tarvitse vaan ostaa, tuhlata, vaan jo pienelläkin summalla esimerkiksi solidaarisuuslahjoja ostamalla. Niin kuin mä sanoin, että 10 eurolla voi istuttaa taimen ja kastella sitä, niin voi tehdä paljon hyvää. Meillä väestöstä 14% on pienituloisia. Tämä on tämä EU:n mukainen köyhyyden määritelmä tai pienituloisuusasteen määritelmä, johon nämä luvut nojaa. Me kerättiin tuossa kahden muun tutkijan, Anna-Maria Isolan ja Juha Mikkosen kanssa tällainen köyhyyskirjoituskilpailuaineisto arkipäivän kokemuksia köyhyydestä tuossa 2006. Ja siitä näkee aika hyvin, että mitä se köyhyys arkipäivässä nimenomaan merkitsee. Ja kyllä se, niin kuin mä luulen, että tässä joulun aikaan se näkyy monellakin tapaa. Yksi on tietysti se, että miten perheet voivat varustautua jouluun ihan niin kuin jouluaterioiden ja tällaisten muodossa. Joulukuusi, kaikki muu tämmöinen, mikä on totuttu, että ihmiset saavat sellaiset asiat jouluunsa. Mutta lahjojen antamisessa se on tietysti erityisen iso kysymys. Että kyllä näillä perheillä, joissa on tiukkaa ihan siinä perusarkibudjetissa, siellä on todella vaikea hankkia lahjoja. Kyllä se varmaan kärjistää sitä ja voimistaa ikään kuin sitä semmoista niin kuin erilaisuuden kokemusta, että lapsilla se varmaan tuntuu siinä, että mitä mahdollisesti sitten paremmin toimeentulevista perheistä tulevat kaverit voivat toivoa ja saada joululahjaksi ja mitä itse sitten saa. Ja mä luulen, että vanhemmille se on aika ahdistavaa, että vanhemmat usein niissä kirjoituksissa kuvaa muutenkin ihan jo pelkän arkiruuan suhteen, että kuinka he saattavat tinkiä omasta ravinnostaan, että lapset saisivat kunnon ruokaa. Niin kyllähän tässä jouluna sitten olisi myös se iso halu antaa lapsille semmoinen onnellinen joulu ja myöskin sitä tavaraa, mitä lapset tietävät muiden saavan, ja se on aika tuskallista, kun siihen pystyy. No, tämä joulu, varsinkin täällä Helsingin avustustoimistossa, niin tämä on ihan valtavan kiireistä aikaa, ja meillä vaikka on 4 puhelinlinjaa, ja niihin pyritään vastaamaan, niin kaikki eivät pääse puhelimella läpi. Lama ja taantuma näkyy meille esimerkiksi tänä syksynä jostain syystä, niin on valtavasti uusia ihmisiä ottanut yhteyttä, ja yhä enemmän perheitä, lapsiperheitä. Mutta et myös silloin, kun on tiukkaa, niin silloin me saadaan enemmän lahjoituksia. Et kuitenkin suomalaisissa on semmoista solidaarisuutta ja yhteenpuhaltamisen henkeä. Että ne, kellä menee paremmin, niin sitten myös antavat reippaammin lama-aikana. Tämä patakeräys on tosiaan joulukuun kaduilla 16. päivää alkaen ja internetissä 1. päivä joulukuuta alkaen. Tänne lahjoitukset, suurin osa tulee tässä joulukuussa. Meidän keräyskulut jäi esimerkiksi viime vuonna alle 3,5%, koska tehtiin ihan vapaaehtoistyötä. Varsinkin täällä Helsingissä tämä ruoka-apu pyörii aika paljon just liikkeiden lahjoitusten turvin. Liikkeet lahjoittavat meille vähän vaurioituneita pakkauksia tai semmoisia, missä on parasta ennen päivämäärä lähellä. Ja se on todella iso ja tärkeä apu meidän työlle se. Ja sitten ihmiset lahjoittaa käytettyjä vaatteita, mitä sitten taas meidän kierrätystoiminta eli kirpputorit sitten myyvät edullisesti eteenpäin. No Helsingissä meillä tässä joulun alla avustetaan tuhansia kotitalouksia. Et meillä on muun muassa 10 isoa joulujuhlaa, mihin yhteensä 1400 ihmistä kutsutaan. Ja sitten osa käy täällä vastaanotolla, että heidät kohdataan henkilökohtaisesti ja jokainen saa jotakin jouluksi, että kovin iso se apu ei ole niin kuin yhtä
kotitaloutta kohti, mutta se on enemmän viesti siitä, että et ole yksin tänä jouluna, että joku välittää. Että suomalaiset on osallistunut tähän keräykseen siksi, että he haluavat olla antamassa sinulle joululahjan. Että se on ehkä aika symbolinen monen kohdalla, eikä saa mitään isoa muutosta elämässä aikaan. Mutta mehän avustetaan näillä patarahoilla ympäri vuoden, että se ei vaan rajoitu tähän joulun aikaan. Jos puhtaassa lahjajärjestelmässä joku antaa hädänalaisille apua, tarjoaa apuansa, niin nämä hädänalaiset tai huonommassa jamassa olevat ihmiset jäävät kiitollisuuden velkaan ja näin ollen ikään kuin lahjanantajan valtapiiriin jollain tavalla. Eli hyväntekeväisyys luo valtasuhteita. Tämä on monien perinteisten yhteisöjen poliittinen malli, joka toimii niin, että poliittinen johtaja on se, joka pystyy keräämään niin paljon, että se voi ikään kuin jakaa sitä vaurauttansa muille. Ja se auttaa muita. Tämä on ikään kuin sosiaaliturvan malli, jossa se, jolla on paljon, jakaa niille, joilla on vähemmän. Sillä on moraalinen velvoite jakaa niille, joilla on vähemmän. Mutta siitä hyvästä se kohoaa poliittisessa tai yleisessä arvonannossa korkeammalle. Siitä tulee merkkihenkilö. Ja meikäläisessä mallissa tätä pidettäisiin sopimattomana, että keräämällä mammonaa sä kohoatkin yhtäkkiä silmää tekeväksi ja vieläpä niin kun saat poliittista vaikutusvaltaa. Ja tämä ollaan pyritty sitten neutralisoimaan niin, että meillä kerätäänkin pikemminkin kaikilta veroja sisään. Siitä tehdään tällainen niin kun byrokraattinen järjestelmä, jossa rahaa jaetaan eteenpäin niin, että valtio toimii antajana. Ja valtiolle ei varsinaisesti tarvitse samalla tavalla olla kiitollisuuden velassa kuin yksityisille henkilöille. No, hyvinvointivaltiohan itse asiassa on lahja kansalaisille. Hyvinvointivaltio on paras lääke tuloeroihin, terveyseroihin, eriarvoisuuteen, kaikkiin sellaisiin vitsauksiin, joita tässä ajassa on aivan liian paljon valloillaan. Mä uskon, että vaikka hyvinvointivaltion kukoistus nähtiin ehkä siinä joskus ennen 90-lukua, 80-luvun puolella, niin me pystytään rakentamaan päivitetty hyvinvointivaltio, jos meillä on vaan tahtotilaa siihen. Ja se on se paras lahja, joka me pystytään antamaan meidän kansalaisille. These new arrivals in a typical American town have equal legal rights. In class, they are not equal at all. Each has a social status handed on to him by his family, ascribed to him at birth. Paljon korostetaan sitä, että ihmisten oman vastuun pitäisi tässä ajassa kasvaa, mutta hyvinvointivaltio on briljantti keksintö siinä mielessä, että jokaiselta otetaan se lahjoitus tai se lahja yhteiseen hyvään verotuksen kautta ja nimenomaan progressiivisen verotuksen kautta, jolloin pystytään tasaamaan tuloeroja ja mahdollistamaan se, että yhteiskunnan turvaverkot toimii silloin, kun ihminen niitä kaikkein kipeimmin tarvitsee. Ja tässä meidän ajassa on havaittavissa, että ne turvaverkot ei aina toimi niin kuin niiden edellytettäisiin toimivan. Ja silloin tällaisissa tilanteissa aika usein myöskin kuulee, että no voihan sitä sitten hyvän tekeväisyyden kautta ja aletaan keräämään varoja vaikkapa köyhien lasten joulun hyväksi, kun todellisuudessa, jos meillä olisi hyvin toimiva hyvinvointivaltio, niin silloin meidän ei tarvitsisi miettiä sitä, että millä tavalla me voidaan sitten tämmöisillä niin kuin erilaisilla ponnistuksilla takaamaan se, että jotkin huono-osaisten ryhmät voisivat saada paremmat edellytykset elämällään edes kerran vuodessa. Please give till it helps. Please give your fair share. At least an hour's pay per month. Please do it now. Ja tässä meidän pitäisi niin kuin pystyä kansakuntanakin katsoa itseämme peilistä, että halutaanko me takaisin sellainen aika, jossa syrjäseuduille esimerkiksi vauraalta pääkaupunkiseudulta lähetettiin paketteja kerran vuodessa, että tässä on sitten sukkia ja leluja ja muita, että saatiin hyvä omatunto ja ajateltiin, että nyt ollaan sitten autettu hyvän tekeväisyyden kautta, vai pidettäisikö sittenkin yllä sellaista yhteiskuntaa, jossa ympäri vuoden pystytään takaamaan ihmisille säällinen lähtökohta elämään.